Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisiin hermoihin. Vannan, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekun aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Teit sen. Onnittelut. On sammuta TV 5 kertoja peräkkäin. Laita televisioni päälle. MTV3 on työskennellyt televisiossa, kiitos. Sinulle kyllä hän työskenteli, kun lähetettiin 30 vuodeksi. Pidä hauskaa. Alkuillan kotimaisen saippua-annoksen tarjoilee seuraavaksi Salatut elämät. Huomenna on sitten jälleen Idols Live-lähetyksen vuoro ja